No, mitäs kävi? Joo, mä kävin tuossa virkistäytymässä tuossa, kun sadettoja heitti vähän vettä, mutta kävi ilmi, että ne vuohen kusella lannottavat tätä aluetta, että sai siinä kivat vuohen kusi sadetukset minäkin. Tuo on virkeä ollut. On mulla jotain pientä. Sereno.
ihan tympeen näköinen. Ayo, kamu jangan, kamu makan, apa kara?